Koska me päättää kahdesta. Noniin, noniin. Kuvaus on käynnissä. No. Ei pisti jo hakkuun väliin. Kerrotaanko me? No niin, ollaan täällä taas ja tänään pelaillaan MV3 ja kuten näette, niin ollaan täällä taas Detzone ja Juho E007. Joten, ja mäppinä on tietenkin Mission. Ja me kuvaillaan nyt sen aikaa, kun mä pelaan Sniperin. Ok, pelaa. Ja fuck you, älä näytä kesken. Ok. Hyvä, kun en näyttänyt vasenta. Ja hei, miksi meillä olisi nipuklassi? On kaksi. Kaksi ylimmäistä. Pölli vittu joku snipu, enkä pölli. Pöllin sen niin vittu kuoli heti. Siis en muista sun nimeä. Minä aina unohan mun kavereiden nimet. Siis sanohan sun oma nimi. Siis mä oon Detzone. Niin, ja sitten vittu siitä! Minun tappo! Detzone on niinku alempi. Ja mä oon ylempi. Minä oon tyyppi, mutta se ei vittu kuollu! Voi! Niin sanotaan! Siellä on Juggernaut tuossa hienomerkki. Viula. Missä on Juggernautti? Se on tuo iso punainen pilkku. Voi ei täällä ole Juggernautti, kun sillä oli semmonen Juggernautin merkki. Ai fakki. Vitus vedut! Minä on me ollaan 40 levulla. Aina jos ihmettelette jotkut, ketkä kattoo, niin minä pistin niinku evidence, että mulla alkoi Ollinen ja levut alusta. Jaa, siinä on joku ihme juttu. Sitten jos ihmettelette, niin että miten niin toi... Mikä vittu se oli? Oli se... Detzone. Niin, Detzone. Jos ihmettelette miten hyvä se on, niin sillä on omanakin tää MV3. Ai fuck. Hauki! Hauki! Kato. Jep. Mutta mäkään tuolla. Takassa. Joo, miekään... Naatti. No naatti. No, meillä on se heittopuukot. Joo. Ai vaihdoit sitten tuota. Tuo. Voi. Miks peli kaatu? Kysymysmerkki. Pysän pausi. No niin, jatketaan. Joo, ja ollaan tässä joten näköjään, niin No niin. Joo, no nyt me... Äsken harmittet siitä, kun netti vähän kaatu. Saanko meikin vaihtaa sitä klassia? Joo, nyt on niinku aika vaihtaa. Mie vaikka vaihan mun tämän klassin. Mie en tykkää tästä klassista. Miksi se on typeä? Mie vaikka vaihan haulikkoa. Tällä haulikolla mie on hyvä. No tuutko pois, niin miekin saa vaiheesta vähän. Ei tässä mikään kehdä. Ei niin, mutta kun minulla on semmonen klassi. Ei niin! Ei niin, mutta kun mie en tykkää tästä mikä täällä on. Heksi. Seksi. No niin, tuutko sieltä pois, niin miekin saa vaihtaa. Pistän... Bouncing back. Seksi. No niin, tuu sitä pois, niin miekin pääsen. Joten minulla oli täällä tää UMP, mistä mie en tykännyt. Ja Primasyni vaihan. Assault Riflen, joka... Mie pistän jotain tähän. Mie onkin itseasiassa täyteen. Mie pistän tähän vaikka niin tuon shotgunin. Ota se yli. Usaasi. Joo, sillä se... Rippi. Ripeetit. Ja näköjään minulla on se secondary, josta mie en tykkää. Mie tykkään enemmän machine pistoista. Skorpioni. Vai kumpi? Skorpioni on parempi, mutta Skorpionilla ei osu. Kyllä sillä osuu. Pikkuvikoja. Mutta sitten minulla oli tää... P90. Niin, minun piti tähän pistää se... Siinä saat uuden väri siitä. Lavasta. Impakti. Niin, ota se. Done vaan. Siinä done. No ja heksi. Seksi. No niin joo. No niin. Lähde pois. Miksi minulla ei blind... On minulla se... Missä minun blind eye on? Persahana. Minä en käytä blind eyea.
No tiedätkö miksi mie käytän? Niin, että kun... Sentrit ja ne ei voi tappaa minua. Sille... Mie voin vaikka mennä niiden viereseen seisomaan näin. Hei, fuck you! Tälle niin teette. Niin ne ei näe minua. Niistä tulee sokkeita minua kohtaan.